Torstaina koko julkinen liikenne uhkaa käytännössä pysähtyä Suomen isoissa kaupungeissa. Katseleeko Sipilän hallituskaudella rohkeasti työmarkkinauudistuksia ajanut keskusta nyt sivusta SAK on järeitä toimia? Verkkoutisten haastattelussa eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Kurvinen. Eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Kurvinen, SHK-jäsen, jäsenliitot uhkaavat Suomea torstaina laajamittaisilla lakoilla, mutta keskusta on ollut tämän kaiken keskellä aika hiljaa. Miksi? No, tietysti mielestäni hyvä oppitunti vaikkapa 2007 vaaleista ja Jyrki Kataisen Sari teemasta on se, että poliitikkojen ja kansanedustajien ei kannata liikaa sotkeutua työmarkkinakysymyksiin. Se on tietysti ensimmäinen asia. Mutta totta kai ollaan koko ajan seurattu tilannetta ja tehty analyysiä siitä, mihin asiat ovat menossa. Mikä teidän analyysinne on siitä, ovatko nämä lakot kohtuuttomia? No, kyllä me keskustassa ajatellaan, että ollaan vähän vaarallisella tiellä puoli ja toisin. Totta kai vapaassa demokraattisessa yhteiskunnassa lakko kuuluu, mutta tietysti aina on syytä. Myös sitten miettiä ammattiliittojen, että jos joku on mahdollista, niin kannattaa kaikkia mahdollisuuksia käyttää. Toki myöskin toivoisin, että hallitus käynnistäisi aidon, aidon prosessin ja aidon keskustelun AY-liikkeen kanssa ja, ja aidon kolmikantatyöskentelyn. Sipilän hallitukseen on paljon ää, Orpon hallitusta verrattu ja varmaan perusteitakin siihen on ja olosuhteisiin, mutta haluan kuitenkin muistuttaa sen, että Sipilän hallituksen aikana vaikkapa tätä paljon puhuttanutta kikyä, oli tekemässä kolmikanta ja annettiin tavoite AY-liikkeelle ja työnantajille ja keinot sai sitten valita, että nyt on valittu kyllä huomattavasti voimakkaampi tie hallituksella. Mennään näihin työmarkkina tarkemmin hetken päästä, mutta, mutta ensin... Sanoisin, sanoisin näin, että molempien kannattaisi miettiä sekä hallituksen että SAK ja AY-liikkeen, että onko tämä vastakkainasettelun tie se järkevin tie. Mutta lyhyt vastaus tähän kysymykseen koskien näitä torstai-lakkoja Ovatko ne liian liian ylimitoitettuja. ay käyttää laillista valtaa, mitä heillä on, ja heidän kannattaa harkita sitten, että onko se, onko se viisasta, mutta minusta vastakkainasettelu on nyt liikaa. Vastakkainasettelu on nyt liikaa, ja syyttömiä ei ole kukaan. Ei ole hallitussyytön, eikä ay ole syytön tähän torstain tilanteeseen. Erittäin huolestuttava ja valitettava päivä, mutta en halua ryhtyä sitä tuomitsemaan. Jokainen käyttää laillisia keinoja, mitä laki sallii. Ja sitten kannattaa miettiä, että kannattaako aina kaikkia laillisia keinoja käyttää. Te olette nyt oppositiossa ja tässä kun on seurannut oppositiopuolueiden taivalta, niin te olette ottaneet vähän irtiottoa näihin vasemmistopuolueisiin. Totta kai. Ei esim... me ole Niin, ette huolineet, huolineet STPtä mukaan esimerkiksi tähän sote-välikysymykseen hmm. ja sitten vähän piikittelitte vasemmistopuolueita tässä nuorisovälikysymyksissä. Sanoitte, muistaakseni, että tyypillistä demari-jargonia. Hmm. Hakeeko keskusta nyt näissä työmarkkina kysymyksissä sellaista omaa pelinpaikkaa? mä en käytä pelin paikkatermiä, mutta meillähän on meidän ohjelmissamme, meidän vaaliohjelmissa ja muissa puolueen ohjelmissa on aika selkeitä työelämäkirjauksia. Esimerkiksi paikallinen sopiminen on sellainen asia, mikä nyt vaan Suomessa pitää saada vietyä läpi. Nimenomaan sopiminen. Ei sanelu eikä mikään painostaminen työntekijöihin, mutta sellainen sivistynyt paikallinen sopiminen, mikä on muissakin Pohjoismaissa, mikä on Keski-Euroopassa. Kyllä se pitää Suomeen tuoda ja tässä tarvitaan uudistumista, ja lisäksi me olemme esitteleet esimerkiksi työttömyysturvaan oman mallin. Me porrastaisimme työssäoloajan mukaisesti työttömyysturvan. Eli meillä on oma keskilinja myös työelämäkysymyksiä työmarkkinoihin. Teitähän on tulossa alkuvuodesta oma linjausta, tai tämmöinen isompi kokonaisuus mm. näistä työmarkkinauudistuksista, mitä keskusta lähtisi ajamaan. Miksi tuotte nämä pöytään vasta tuolloin? No se on hyvä ajankohta ottaen huomioon sen, että ilmeisesti hallituksen lainsäädäntösuunnitelman mukaisesti silloin on Orpon hallitus lähdössä liikkeelle sitten näillä lakko-oikeusasioilla ja, ja muilla isommilla työmarkkina-asioilla ja katsotaan sitten, että mitä hallitus oikein aikoo ja haluamme myös omalta osaltamme, sikäli kun oppositiosta se on mahdollista, niin antaa myös happea työmarkkina-osapuolille. Et haluan vielä kerran vedota siihen, että mietittäisiin, onko nämä lakot, ja tämmöinen hallituksen ikään kuin narun kiristäminen ja, ja, ja tavallaan viulun kiristäminen oikea tapa tätä asiaa hoitaa, vai voitaisiinko toimia, kuten Sipilä hallituksen aikana toimittiin, eli perustettaisiin aidosti ää, työryhmä, on se sitten työnantaja ja työntekijöiden tai hallituksen kolmikantainen, ja hallitus ilmoittaisi tavoitteet, minkä pitää päästä. Orpon hallituksella on hyviä tavoitteita, Suomen kilpailukykyä pitää ehdottomasti lisätä, ehdottomasti tarvitaan joustavuutta työmarkkinoille, mutta en ole ihan varma, että onko tällainen äh, raju linja, jonka hallitus on valinnut, raju yksipuolinen linja, onko tämä viisautta. Ja ei se varmaan viisautta ole ihan raju vastakkainasettelu ay -liikkeeltä. Historiasta taitaa löytyä esimerkkejä myös siitä, että, että jos liikaa annetaan neuvotteluiden varaan, niin tuloksia ei synny lainkaan. Mutta ehkä tähän loppuun voisi mainita vielä, vielä kaksi sellaista asiaa, mitä keskusta eniten tukee hallituksen ja missä työmarkkinauudistuksissa. Ja kaksi sellaista, missä olette täysin toista mieltä. No, en halua lähteä liian tarkkaan erittelemään, mikä on lakiesitys kohtaisesti, mutta voisin sanoa, että ne arvot ja tavoitteet, mitä me haluamme edistää, paikallinen sopiminen ehdottomasti, työttömyysturvaa pitää saada kannustavammaksi, sen tekisimme porrastamalla Liittäisimme siihen myös universaalisuuden, eli kaikille tulisi ansiosidonnainen työttömyysturva. Mutta se, mihin olemme kriittisiä, on se, että tietysti täytyy katsoa, että esimerkiksi naisten asema työmarkkinoilla ei heikkene. Ja pitää varoa, että työpaikoilla ei tule mitään sellaista pelon ilmapiiriä. Eli kyllä työntekijälle kuuluu myös oikeuksia, ja työntekijällä pitää olla sananvaltaa työpaikoilla. Eli mitään. mitään Pomotusta tai pomo tai pomovaltaa ei, ei pidä tuora. Ja tämä sukupuolikysymys on sellainen, mistä olemme vähän huolissamme. Ja täytyy katsoa, että sellaisia esityksiä ei viedä läpi, jotka heikentävät naisten ja naisvaltaisten alojen tilannetta. Minkälainen tällainen esitys voisi olla vähän konkreettia? Katsomme, katsomme, mitä esityksiä hallitus tuo. En lähde erittelemään tässä vaiheessa. Palataan ensi vuoden puolella sitten niihin meidän yksityiskohtaisiin kantoihin. Hyvä. Kiitos haastattelusta. Lämmin kiitos. Hyvää joulua. Samoin.